Sitten mä otan seuraavaksi tämmöisen lähestymistavan kuin nonlineaarinen pedagogiikka, joka on tällä hetkellä se ykkösjuttu taitojen oppimisessa. Me tehdään vaikka jännittynyttä hengitystä koko ajan. Se on koko ajan huonolla käytön se pallealihas, niin mitä luulet, että voisiko se vaikuttaa rangan toimintaan? Tätähän on täysin mahdoton opettaa jollekin tekemään. Tämä pitää itse kokea ja löytää ne tavat. Katsotte mun sormia ja käsivarsia, niin se on koko ajan pientä korjaamista. Asioiden löytäminen ei tapahdu ilman, että me altistutaan jopa niille virheille.